Mun oli vähän vaikea päättää tämän jakson otsikkoa, koska tämän sarjan nimi on suomennettu Sherlock koiraksi. Mutta kumminkin tässä jaksojen suomidupissa puhutaan koko ajan Sherlock Holmesista, mikä pätee myöskin tunnuslauluun. Ja aivan kun tämä nimisotku ei olisi tarpeeksi hankala, niin enkkudupissa päähahmoa kutsutaan Sherlock Houndiksi. No mutta mikäs tämä sarja sitten on? Lyhykäisyydessään tämä perustuu siihen kuuluisaan salapoliisisatukokoelmaan, joka käsittääkseni on jo jonkin aikaa ollut public domainina, tarkoittaen siis vain sitä, että kuka tahansa voisi tehdä Sherlock Holmesista oman jutun. Eli tämä ei siis edelleenkään tarkoita sitä, että sä voisit noin vain kopioida Sherlock-koiraa, koska se perustuu Sherlock Holmesiin, mikä on kyllä näkynyt YouTubessakin siinä, että tämän sarjan enkkudupin jaksoja, jotka muuten olisi kaikki katsottavissa täällä, niin ne on blokattu Suomessa. Tämä sarja siis on tehty yhteistyönä Japanin ja Italian välillä. Italian puolella sarjaa teetti sellainen yhtiö kuin RAI, eli Italian yleisradio. Ja Japanin puolella hommaa hoiti tietysti Ankronikasta tuttu Tokian Movie Shinsha. Eniten mua kyllä yllätti se, että tässä sarjassa on vaan 26 jaksoa, joista siis vaan 13 on millään tavalla esitetty Suomessa. Sarjalla on myöskin erilainen teemabiisi riippuen siitä, että onko eurooppalainen vai japanilainen versio, mikä itse asiassa pätee moneen muuhunkin animeen, mitä tällä kanavalla ollaan käsitelty. Mulla on myöskin vähän semmoinen aavistus, että tää inspiroi Disneyä tekemään sen Basil Hiirin mestari etsivä elokuvan. Kyseinen leffa siis tuli vuonna 86 ja tää sarja on vuodelta 84. Roolit on molemmissa aika samanlaiset. Eli on salapoliisi päähahmo, pyylevä avustaja ja sitten joku professori Moriartin kaltainen pääpahis. No joo, kyseinen leffa siis perustuu lähinnä mukaelmatarinaan, kun taas tää sarja perustuu Sherlock Holmesiin itseensä. Alkuperäisestä kirjasarjasta poiketen tässä sarjassa on aika paljon myös cyberpunkin elementtejä. Eli on aika paljon semmosia ihmeellisiä laitteita, jotka lähinnä muistuttavat 1800-luvun tyylisuunnan mukaisia tulevaisuusfantasioita, mutta jollaiset silti todellisessa elämässä olisivat joko epätodennäköisiä tai suorastaan mahdottomia. Pahis on jokaisessa jaksossa sama, eli professori Moriarty. Mut mun mielestä tätä osaltaan kompensoi hyvin se visuaalinen puoli niissä action-kohtauksissa, josta vastasi semmonen henkilö kuin Hayao Miyazaki, eli todellakin semmonen pilkkua viilaava animaatio-ohjaaja. Musiikissa kuulee aika vähän syna-elementtejä, ja suurimmalta osin kaikki on kumminkin semmoista kasaripopin ja klassisen hybridiä, josta mä oon oppinut tykkäämään. Suomenkielinen duppaus on ihan toimiva, sillä se tehtiin jo ysärin lopussa, jolloin Suomessa jo tiedettiin hyvästä duppaustavasta. Moriartin äänenä on vuorotellen ollut Salkkarien Seppoa ja Heikki Määttästä. Holmesia näytteli Seppo Kohelmainen, mikä tässä tilanteessa oli ihan piste iin päälle. Watsonia taas näytteli Rainer Kaunisto, joka Ylen dupissa tunnetaan myös Taavitontun äänenä. Se, että Suomessa dupattiin vaan puolet tästä sarjasta, niin se kyllä jäi pikkasen ketuttamaan. Koska tää duppauskin tehtiin vielä sillä osaavalla sukupolvella, eikä näillä nykyisillä toivottomilla sähläreillä. Mä edelleenkään tiedä, että onko se MTV:ssä vaan se ohjaus, joka tökkii, vai onko se myös niissä näyttelijöissä se vika? No tää nyt on taas tätä mun nostalgiarunkkausta, joten mennäänpä eteenpäin. Juonet on ihan ok, eikä mua oikeastaan häiritse se, että jokaisessa jaksossa Moriarty on aina se lopullinen pääpahis. Tässä sarjassa kumminkin on kohtia, joista huomaa, että se on vuodelta 84. Muun muassa äänitehosteet räjähdyksissä ja ampumakohtauksissa. Nykyäänhän, jos me halutaan kuvata semmoista nopeaa semmoista nopeaa ampumista, niin meillä on käytettävissä ties kuin monta ääniraitaa. Mutta tässä 80-luvun sarjassa, kun on niin vähän niitä ääniraitoja ilmeisesti käytettävissä, niin jotenkin se saa kuulostamaan ne äänitehosteet joskus aika luonnottomilta tai epärealistisiltakin. Parhaiten mä voisin esittää tätä eroa käyttämällä Final Cut Prota. Eli nykyään nopea käsiaseella ampuminen voitaisiin kuvata tällä tavalla. Mutta tuossa 80-luvun animaatiossa monesti ilmenee tällaista. Se tosi usein pistää korvaan eikä mun mielestä aina tee oikeutta tälle
tosi hyvälle animaatio-ohjaukselle. Toinen epäkohta liittyy äänitehosteiden volyymiin suhteessa dialogiin. On muun muassa yksi kohta, missä sotalaiva ampuu Moriartin varastamaa sukellusvenettä kohti. Siinäkin kohdassa tämä Ylen duppi peittää alleen kaikki ne räjäytystehosteet. Se on vaan tosi pöljän kuulosta ja näköistä, kun niin kun visuaalisesti tapahtuu paljon enemmän kuin mitä ääniraita antaa ymmärtää. Vähän samantyyppinen ongelma ilmenee muumeissa. Siinä kohtauksessa, missä Haisuli ja Muhveli saavat sen niskun ekan ilma-aluksen lentämään. Ja sit se menee suoraan sitä verstaan kattoa vasten ja kaikki menee paskaksi. Niin nää on vähän sen tyyppisiä kohtauksia, missä niin kun, missä niille tehosteille pitäisi antaa enemmän roolia, koska niin kun, miettikää nyt oikeesti. Ne hahmot on ehkä sormenpään kokoisia ja kuitenkin ne alukset on tämän kokoisia. Niin tällaisessa tilanteessa mä vähintäänkin ymppäisin siihen päälle jotain uusia äänitehosteita, jotta se tunnelma oikeasti on sellainen niin kuin piirtejä on sen tarkoittanutkin. No mut joo, tällaisissa tilanteissa taas huomaa kuinka nörttimaan tämmöisissä asioissa, joten mennäänpä sitten taas eteenpäin. Jotkut saattaa olla tietoisia, että tohtori Watsonin väritys on ekassa tai varhaisissa jaksoissa erilainen kuin muissa jaksoissa. Siitä mä en tiedä, mistä se voisi johtaa. Olisiko se ollut joku väärinkäsitys värittämällä vai mistä siinä on kyse. Mutta joka tapauksessa se jakso, mikä Suomessa ollaan esitetty NS ekana jaksona, niin se ei kuitenkaan ole tämän sarjan aloitusjakso. Aloitusjakso on oikeasti semmonen, missä Sherlock Holmes vasta ekaa kertaa tapaa tänä tohtori Watsonin. Ja tää on siis yksi niistä, mitä ei oo suomennettu. Mä en siis edelleenkään voi tajuta, että miksi tää duppaus jätettiin puolitiehen, kun siinäkin oli käytössä parhaat näyttelijälegendat koko maasta. Lapsihahmojenkin ääni tehtiin oikeilla lapsilla, mikä lisäsi tosi paljon autenttisuutta tiettyihin jaksoihin. Siinä missä aika usein lapsiäänten teko jätetään aikuisille naisille, koska oikeat lapset tietysti vanhenee ja sitten ne menettää sen lapsiäänensä. Tähän loppuun voisi mainita yhden esimerkin, jossa käsikirjoittajat ovat kyllä koetelleet pahiksenkin rajoja. Tällä Holmesilla ja Watsonillahan on semmoinen kotiapulainen kuin rouva Hudson. Ja sit yhdessä jaksossa semmosessa, joka on suomennettu nimellä Hudson katoaa, niin siinä Moriarty sitten osana omia juoniaan ryöstää Hudsonin. Ja sit kaikkein yllättävintä on, että kun Hudson on sen Moriartyn luona ja se huomaa sen, että se on sen Moriartyn luona, niin se ei olekaan paniikissa. Ja sit kun se huomaa, miten sotkuista Moriartyn luona on, niin sit se vaan toteaa siihen, että minusta te tarvitsisitte vaimon. Tässä nuoremmille siis sanottakoon, että 1800-luvulla naisten rooli oli auttaa kotitöissä. Roolimallit oli tosi tiukkoja, eikä sillä ole enää niin kuin, ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, miten sukupuolirooleihin nykyään suhtaudutaan. Sitten tietenkään se Moriartyn koko juoni siinä jaksossa ei onnistu ja lopulta se vapaaehtoisesti vapauttaa Hudsonin, kun siis sitä kadutti. Niinpä pääpahista kadutti. Ja siis muutenkin tällaiset jaksot, joissa osoitetaan, että pääpahiskaan ei välttämättä ole yksin omaan 100-prosenttisesti paha, niin tämmöiset on tosi hyviä, kun ne mielenkiintoisesti koettelee tätä länsimaista hyvä paha stereotypia, tämmöstä vähän tämmöstä mustavalkoiseksikin jäänyttä asetelmaa. Siis tavallaan tossakin esimerkkijaksossa Moriarty joutui ounatuksi. No mut siis joo, loput tästä sarjasta menee tutun kaavan mukaan, eli Moriarty käyttää jotain ihan ihmeellistä laitetta ja aluksi tulee vähän hämmennystä siitä, että kuka tähän ja tähän on syyllinen, ja sitten Moriarty paljastuu syylliseksi ja Sherlock Holmes lähtee jahtaamaan sitä ja niin poispäin. No mut joo, tämä jakso taisi nyt tällä erää olla tässä, että näkemisiin, kuulemisiin ja joulun viettämisiin ja sovittamisiin.